Tervetuloa uuden videon pariin ja tässä videossa käydään läpi tämän minun Politsee-orjan pientä semmoista muutosta vähän tehokkaammaksi ja totta kai me käydään ekana katsastamassa se auto ennen kuin me ruvetaan sitä rukkaamaan taas ja tässä videossa oli tarkoitus, että me oltais menty Mersu-miittinkiin Seinäjoelle silloin elokuun alussa kikkailemaan ja näyttelemään tehoponeja, mutta ne meni sitten vituiksi sitten se hommeli siinä niin ja tarkoitus oli mennä perjantaina Pimmerpartyille ja sitten lauantaina Mersu-miittinkiin, mutta Pimmerpartyilta ei piästy eteenpäin, tuli vähän teknisiä ongelmia tuli tosissaan ja tässä videossa on hyvin paljon selitystä siitä, että ollaan menossa Pimmerelle ja Mersu-miittiin. Pimmerelle päästiin, Mersu-miittiin ei, eli ei voi Mersu-miitistäkään tehdä tänä vuonna videota ollenkaan. Se meni miten meni, ei maha mitään. Mutta tietysti Pimmerpartilta on kyllä paljon materiaalia, mutta voiko nyt Mersu-kanavalle laittaa sitten Pimmer-sisältöä, mutta voi laittaa kommenttia alas, jos semmonen kiinnostelee. Tai voihan se laittaa vaikka sitten Iidan kanavalle sitten jossain vaiheessa, mutta katsotaan sitä sitten, mitenkä hommeli etenee ja tälleen näin. Ei mitään, katsotaan tästä näin, niin minuutin promo ja sen jälkeen hypätään ihan tähän koko muuhun revohkaan. Tässä videossa yhteistyökumppanina on CarVertica. CarVertical on sivusto ja myös mobiilisovellus, minkä kautta pystyt tarkistamaan ajoneuvosi tietoja. Onko sitä vaikka kolaroitu joskus ja onko sitä mittaria rukattu joskus tai jotain muuta vastaavaa. Tässä taustalla näkyisi vaikka tämmönen Volkswagen Passatti, mikä on kolaroitu joskus. Siinäpä näkyy vähän kuvaa siitä, niin on hyvin ottanut runtua nimittäin. Ja jos tämmönenkin olisi korjailtu ja laitettu liikenteeseen takaisin, niin kyllähän sinä varmaan siitä tietää haluaisit. Täältä näkyy nämä mittarit ja kaikki muut semmoiset pienet hyvät tarpeelliset tiedot. Koodilla Mononen saa 10% alennusta näistä raporteista ja linkki on deskissä ja kiitos näkemiin. Niin nyt on heinäkuun loppu tässä näin ja 2 viikkoa olisi nyt niin Mersu-miittinkin. Nyt olivat järjestäjät siellä ilmoitellut, että nyt on päivämäärät löyty lukkoon. Eli 5.8. lauantaina on Mersu-miittinkin siellä Seinäjoen suunnalla. Olihan se Seinä. Kyllä Etelä-Pohjanmaata siellä kuitenkin. Ja samana viikonloppuna meillähän on tarkoitus, että me lähdetään mennään myös, kun on Pimmerpartit ja Mersu-miitti on samana viikonloppuna, niin meillä on vähän tenkkapoo tässä näin, niin halutaan osallistua molempiin, niin me mennään perjantaina Pimmerpartuille ja lauantaina mennään Mersu-miittiin. Ja meillä on tarkoitus nyt tällä hetkellä, niin me lähdetään näillä poliisipartiovehkeillä, että siellä on niinku, voidaan mennä hyvin Pimmerelle tolla noin ja Mersu tullaan mukana sinne niin ja voidaan mennä Mersu-miittiin tällä näin ja Pemari tullaan sitten kivasti siellä mukana, että tänään käytettiin Iidan Pemaria, niin käytettiin leimalla, siinä tuli nippukorjauskäytöksiä, kun valot ei toimi ja vilkut ei toimi Pemarissa ja väärinväriset ja kaikki on perkele ihan mitä sattuu, mutta pitää vähän sähkötyötä tehdä Pemari, niin se saadaan leimalle, mutta tätä ei ole vielä käytetty yhtään missään tässä näin, niin kevättalvella niin räjähti perää siitä niin ja se on seisonut koko kesä oikeastaan tässä pihassa eikä kiinnostellut, niin nyt pitäisi perää vaihtaa siihen niin ja ehkä me jopa tekniikka vaihdetaan siihen, mutta me käydään nyt 200 Danielille, me käydään katsastuskonttorilla pyörähtämässä hakemaan tässä lappu siihen ja sen jälkeen me ehkä voitaisiin vähän päivitellä, tuolla on tuo romu, niin siellä on kaksipuolikas kone on siellä, niin kai me tässä nyt 2 viikkoon niin väännetään se sinne, mutta ekana pitäisi saada katsastuskuntoon ja käytetään katsastuksessa ja sen jälkeen tehdään taas jotain hienoa sitten, että yhdistellään liikkaa leimaa, kasaa, väännäkään, vettä sataa ja kaikkia vituttaa. Liikkuukohan kai tästä ruostunut kaikki jarrutkin satana kiinni nyt. Tätä on vaihekeppi varastettu. Kuka vittu näitä tuunnaa? Kokkeellahan liikahtaa, kun se... Se pitäis saa perää elää tuonne sisään. Ei kun... Eihän me kyllä tarviikaan, kun perähän me siihen vaihettaa. Niin... Kunhan sua haa sisälle se ei. Kaljaa! Varovasti, varovasti, varovasti. Joo, eiköhän se. Yy, saas. Oi ei mun käyttöauto. Vittu kun meni pitkälle. Tää on
nyt. Sahataan jos. Anna hali, rumakani. Match later. Nyt meillä on perää irti tästä rottelosta ja me tuossa äsken tutkailtiin sitä, että luultavasti tasauspyörästä on granatoinut itsensä, koska se pikkusen liikkuu tuossa noin, kun kääntää tuosta noin, mutta sitten kun tieltä tekee, niin ei yhtään mitään minnekään suuntaan, niin ammutahan tuosta tuo perälukku auki ja katsotaan, että mitä se on syönyt ja ei ole syönyt. Kyllähän sillä varmaan aika lailla slokkumussia kaikki on, että aika paljon mössöä. Mössöthän kannattaisi putsista puhistaa. Älä. No niin, sä arvasit sen. No onneksi sekä pari löytyy vielä tuolta jostain. En se sataa yhtä mistä kaipaa. Ei ottanut ihan justiinsa alun auki. Se meni tuonut. Eihän se varmaan auki, jos vielä yksi pultti on kiinni. Niin se ei voi kun putsaa aina, niin huomaa, että onko siellä vielä pultteja niin kuin jossa. Oo, kyllähän sieltä tuli meiltä Kinder Surprisea aika hyvin nyt. Että kato, se on siellä. No, siellä ei oo tota noin niin kaksi ratasta puuttuu kokonaan! Älä mene! Pysy nyt saatana siinä. On aika avoperää on kyllä nimittäin. Todella avo. Oho, siinä on pieniä palasiakin. Siellä on kaikki tapit ja on se jumalauta se 200, niin on tehokas vehe nimittäin, kun rikkoo perätkin, että so good and tasty, yeah. Kaihan tästä kemppoperään vielä pystyy tekemään. Kemppo! Se on jossain tuolla, no. Mutta se voi olla tuo pietura taas, niin se on itsessään niin huonossa, kun joo, siitä puuttuu vähän milleja. Että se varmaan sorvautuu sitten seuraavaksi, jos sorvautuu jotain. Sittenpä sorvautuu, saatana. Pelin nimi on Motorsport. Pelin nimi on 204 avoperä. Match. Match late. Juu. Tuosta toiselta puolelta otin äsken levyn irti, että legendaarista Mercedeksen käsijarrua, niin täällä näin tämä näyttää melkein sille, että se ehkä saattaa pysyä siellä paikallaan. Hyvin ruosteinen on hiekkapelti ja kaikkee. Täällä on kaikki ok, mutta tässä on hyvin heikko ollut käppäri kyllä niin kuin heti viime katsastuksen jälkeen oikeastaan, niin melkeinpä oikeastaan mennään tälle puolelle nyt. Ja tämä näin näytti tuosta pyörän pultin reistä, kun minä katsoin, että siellä niin kuin toinen koko kenkä puuttuu, mutta kun mä että miten se nyt on sitten mahdollista, niin sehän nyt nähdään sitten, kun mä irrottelen tämän näin ja ei nyt saatana ole voinut itsensä kuluttaa kokonaan paskaksi sieltä, tai onhan se voinutkin tietysti, että vitusta, kos minä tiedän, ennen kuin me katsotaan tänne näin, niin mutta jotta Exodustahan siellä hyvin paljon suottapi olla, ollaan tällä rullattu vuosi, kato vittu lähti jopa irti, tuo on melkein hyvä. Niin, juu. Yläpuolella ei oo. Näyttää aika terveelle. Yläpuolella ei oo kenkä. Eikö, se on muuttunut tänne alakertaan. No niin, eikä siinä mitään. Niin molemmat on salokkumuussina keskenään siinä. Niin tuolle noin, niin ei pitäisi näyttää hirveästi jarrut. Lähtisiköhän ne niinku poiskin sieltä. Siellä on useammin 1000 kilsaa olleet. Ne on löytänyt sieltä itsellensä kodin. Mm-hmm. Vähän ajetut Mersun jarrut. Joo, meillä on toi linkkukin ehkä vähän ottanut hippiin. Tämä on niinku se linkku. Ja ei ollut kiristintäkään enää jäljellä ollenkaan. Vaijerin pää on poikki kanssa ja tää uusi vaijerihomma tässä siihen ja kaikki kiristimet ja linkut ja luultavasti joutuu tämä hiekkapellinkin laittamaan, kun ei tuossa ole enää niinku originellia reikiä, mihinkä sais edes paikalleen tuota helvetin
Oi vittu, kuka se on tämänkin perkele suunnitellut ja keksinyt ja laittanut ja vääntänyt ja kääntänyt, että kyllähän sitä aina välillä silloin tällöin kuuluu, no mielenkiintoisia ääniä, mutta tota ei mitään, ehkä tuota löytyy vielä pari B-varaa osaa tuota minunkin pihasta, mutta vittu kun kehtuttaa aina. Mutta nyt siellä on jo kuitenkin perää ja kardaani on siellä ja laitoin vakiojouset ja iskarit siihen, niin pääsis vaikka katsastuksesta läpi ja ehkä joskus voisi vaikka jotain alustasarjaakin tähän ehkä laittaa, jos haluaa tontti pistää tuo laikka de laikka on aika hirveetä paskaa tälleen näin niinku vuoden kun on rummutellut sille, niin ei pää sen mökille tai pää sen, mutta pääsee jos pääsee aina, että oi vitun käsi, vitun jarru ihan oikeesti. Niin kuin sanonut aikaisemmin, joo, joka katsastukseen uudestaan tehtävä. Ja varsinkin kun aikaisemmin tein huonosti, niin aivan varmasti joutuu seuraavallakin kerralla tekemään se. Huonosti. Huonosti. Tässä tullut ehkä kohta jo kiire, kun 2 viikkoa on sinne Mersumiittinkin, mutta kyllähän se laittaa. Kyllähän se laittaa. Tekköön vaan. Sen kun tekköön vaan. Niin helppo temppu. Että. Three days later. Nytten viimeksi varmaan tein tai aloitin sitä laakeriremonttia ja tein sen valmiiksi. Tein vähän muutakin, tässä on taas hypätty muutama päivä, niin käytettiin nyt jo tätä katsastuksessa tätä autoa. Melkein vaikka pari klippiä siitä. Se olisi tänään poliisipartioiden katsastustuokio ja Orjankissa eli leivottua niinku lailliseen kuntoon melkein kai ehkä on piässöö mökille. Ai että. Tuolla on jälkitarkastus ja sitten on kokonainen katsastusoperationi tuolle romulle. Sitten tarkastellaan mikä on tuomio. Onko auto tärrää vaan saakeli. No moi. Ja sitten legendaarinen käsijarru ja ei mihinkään. Ei jumalauta mihinkään. Jarruta. Eikö tuo käyttöjarru on ihan liian tasan. Eikö sitten käsijarru ja sehän menee ihan päin helvettiä. Jee. Kummalla puolella uudet? No en tiedä. Ja nyt sitten kun ollaan tultu taas tähän konttorilta kotiin, niin nyt pieni vikalappuhan sieltä tuli. Jännä homma. Käsijarru ei pitänyt, koska en jaksanut vaihtaa toiselle puolelle noita juttuja, niin nyt mä vaihan ne sitten toiselle puolelle. Että mulla oli taas uskoa Mercedekseen, mutta alkaa usko loppumaan kohta, että ei kyllä käytetä mitään autoja konttorilla ennen kuin kaikki vaan uutta aina. Mutta nyt ollaan käyty hakemaan vikalappu. Oliko siinä nyt 3 vai 4 hylkyä ja 1 korjauskehotus. Niin korjaillaan ne ja sitten laitetaan vanteet siihen alle ja toivottavasti nyt huomenna saa sitten leimankin siihen vehkeeseen, niin sitten voi ruveta tekemään kivoja modificationeita siihen, niin sen jälkeen lähtee jumala 200D pihalle ja tulee jotain muuta sinne sitten, mutta nyt rottelo sisään ja askartelemaan taas sitten. Tsemppiä editointipöydällä. Ja muistakaa, katkaisulaikallahan ei saa hioa. Pikkaa leimaa. En tiedä, pitäisikö itkeä vai nauraa. Kyllä. Kyllä. Miksi? Perkeleen lappu on tuolla. Tuolla. Kiskissaa tänä. Olemme hyvin korkealla täällä. Tässä nyt oli tämä lappu noin, niin seisontajarru oli ero liian suuri. Siellä näkyy niin 85% on eroja jarruvaloa, josta on sitten toiminut helmakotilan ruostevaariot vasemmalla pitkittäinen nostokohtion ympäristö. Tarkista korroosiolaajuus korjatessa. No mä tuossa vähän tarkastelin sitä, niin siinä oli aluksi semmonen, olisiko ollut pieni tuossa noin. Sitten se oli loppujen lopuksi, niin sitä kun lähtee kivasti repimään tosta noin, niin sitten siinä
laajuus saattaa levitä vähäsi. Ja sitten tuossa noin niin innostuin kahtomaan tänne näin taka-akselin kiinnityskohtia. Ei ole kertaakaan nämä hitsailtu. Yllättävän hyvän näköiset oli, niin nyt siinä nämä pari reikää on, niin vähän lappua lyö sinnekin. Pysyisi ehkä paikallaan, että jos tähän nyt vähän se vaihtuupi tekniikka, niin ei olisi ensimmäisellä kytkijysärillä tuo taka-akseli jossakin huitsin vitussa tuosta korista sitten. Toinen puoli oli hyvin massattu vielä, niin en aio koskea sinne niin, mutta vähän tässä nyt olisi kun nuo peltityöt teen ja sitten tänne vaihan uudet romut. Tässä oli hiekkapeltikin ihan ripulin paskaa. Mä sen yhden kerran aukasin ja kehin ne jarrut, mutta ei ne riittänä. Mä ajattelin, että kyllä se vielä tämän leiman menee, niin vitut menee. Sitten hiekkapellin saat vaihtua tähän näin, niin se pitää napaa irrottaa siitä, niin se on oikein oppinen. Silleen, niin se on aina erittäin hieno projekti, kun joudut laakerin vaihtamaan, jos haluat tuon hiekkapellin siihen vaihtaa. Toiselle puolelle minä sen tein, niin siellä on uudet ja kiiltävät hiekkapellitkin on ja uudet jarrut ja siellä on uusi hiekkapelti. Ja tämän vaihtaminen, mitähän sinne nyt menee? No jos siinä niin kuin tupakointitauot ja kaikki muut ottaa, niin kyllä siinä 4 tuntia saa menemään, kun vaihtoi yhden vitun peltiosaa. Ja jos ei se peltiosa ole kunnossa, niin käsijarrukengät ei pysy paikallaan. Ja käsijarrukengät kun ei pysy paikallaan, niin aina tullaa niitä hylkylappuja tuolta noin. Että tälle puolelle kun tein kaiken, niin tämä käsijarru piti, niin oliko se 2,5 kiloa oli silleen, että se oli ihan saatanan minttu oli ja toinen puoli niin 0,4. Ei pysy paikallaan kengät siellä, niin mukeltaavat ihan joka saatanan suuntaan. Niin minäpä tein sitten täydellisen remontin tällekin puolelle ja mitäs muuta siinä nyt oli? Jarrut ja tuo... Raijetanko. Niin, raijetanko oli tuo... Apukuskin puoli eessä, että siinä oli, se oli ihan aiheellinenkin. Mä siinä eilen testiajoja suorittelin sille, niin ennen kuin katsastukseen mentiin, niin sanoin vielä Iiralle siinä, niin että tuntui pikkusen niin kuin tärriistää 80 vauhissa ja 100 vauhissakin, niin sitten mentiin katsastukseen, niin tuon pelkästään raijetangon pään välys on tuossa noin, että jännä homma, että vähän mukeltaa. Laakeri oli hyvä, mutta tuo pää on huonona, niin kyllä tuo huomaa, että on vähän muutama milli siellä. Niin ja sitten tämä puoli piti olla muistaakseni kunnossa, niin eihän se liiku. Tuo itse tuossa ei sano mitään, mutta tuo toinen puoli, niin se mukeltelu on siinä aika huolella. Niin jännä homma, että vähän ravistaa ajaessa. Ja niin, raettaanko? Käsijarru. Jarruvalot oli jostain syystä hävinnyt. Niin ne korjaa, niin saa leima. Elikkä huomenna uusinta yritys sitten ja näin. Ja nyt voi laittaa tingeltangeli vanteetkin tähän näin alle, kun ollaan eka lappu leimalta haettu. On tämä muutos katsastettu 17 sille vanteelle, mutta kun nuo katsastussedät ei oikein tykkää tämmöisistä lätyistä niin paljon, niin ei kiusata niitä niillä aina, niin mennään ihan normivanteilla käymään. Joo. Chipedi chapedi. Sen kun laittaa kemppiä ja pistääpä kiinni vaan, että... Juu, töihin. 24 hours later. Alako käsijarru pitämään, perkele, pomppas dynosta pois. Nyt ollaan päästy katsastuksesta takaisin kotiin tässä näin ja nyt pystytään ruveta tekemään kaiken näköistä hienoa modificationia tähän näin. Kaikki muut viat sain pois otteesta, paitsi tuulilasissa oleva halakeema siinä männöö keskeltä tuossa kivasti tuommoinen noin. Niin vielä meni korjauskehotuksella, katsotaan meneekö vielä ensi vuonna sitten, mutta se jäi ainoana. Ja nyt siinä on taas vuoden leima ja nyt me ruvetaan muokkaamaan tätä ja tästä eteenpäin me hypätään, me ruvetaan purkamaan siitä vihreästä hainhammasmersusta, niin puramme tekniikan, mikä on 2,5 turbodiesel on siellä, niin 5-sylinterinen OM602 tulloo tähän näin. Ja toivottavasti se olisi nyt viimeisessä kohteessa se moottori, että se on nyt originelli auto, oli joku 124, sen jälkeen sitten se oli siinä rönttä
Intti-Mersussa oli ja sitten nyt se on siinä vihreässä LPKC-sarjalaisissa ja nyt se tullaan tähän Orjaan. Eli se on nyt neljäs osoite on sille moottorille, että toivottavasti se olisi viimeinen, mutta eihän sitä ikinä tiedä. Et jos se paukahtaa, niin toivottavasti se nyt paukahtaa tässä näin, niin sitten voi laittaa sen kokonaan sulattamoon sen koneen pikkuhiljaa. Mutta nyt lähdetään irrottaa se moottori nopsaan tossa noin ja palataan sitten tämän operaation pariin ja revitään tästä 200 niin sen jälkeen irti. Ja kohta lähdetään ärisemään ja puhisemaan, että nyt tänä päivänä, niin nyt on tiistai 1. elokuuta ja pitäisi olla niin kuin 4. elokuuta pitäisi olla tuolla Pimmermartyillä ja 5. päivä täytyisi olla Mersumeetingissä, että onhan tässä 3 päivää. Ei ole edes paagaa, mutta tämä ottaa, no mitenkä se nyt ottaa? Helppo temppu, sen kun laittaa paikalleen vuo. Meillä on moottori irrotettuna ja mä sitä eilen vähän sen huolsin enkä kuvaillut, koska ajattelin tehdä vähän projektia eteenpäin vitun huolella tässä näin. Ja mä vaihdoin tähän näin, niin suuttimet, nää on 300 sen turbodieselin suuttimet on nuo ja sitten putsasin ne kanssa ja pesin tätä konetta vähän sen, kun joku idiootti oli silloin muutama vuosi sitten suihkunut tänne moottoritilaan ja ottaa ihmeen vihreätä peltikattomaalia kännissä. En tiedä, kyllä se pitäisi kyllä varmaan niin kuin irtisannua semmonen mies tästä firmasta. Mutta nythän meillä tässä missiona olisi, että universumin varmin moottori pitäisi meidän repiä tästä vehkeestä irti. Tämähän on ihan täysin aivan vakio 200D on tämä näin, niin en tiedä, tämä voi olla kyllä enemmän virhe kuin mahdollisuus ottaa tämä näin pois täältä näin, mutta en mä tiedä mitä mä tälle teen, pakkohan se varmaan, laitan jonnekin merikonttiin sen jemailiin, että ainakin seuraava katsastusta varten, että vitut mä en jaksa mitään muutoskatastella näitä vehkeitä. No en tiedä, ehkä. Katsotaan nyt, mutta mikä visio mulla on tässä näin, että mä aion tehdä hoodpipeja, minä en halua tuohon konepeltiin tehdä, niin sitten tehdään seuraavanlainen projektointi, eli me tehdään se pakoputki menemään, akku poistetaan tästä totta kai, ja pakoputki tullaan olemaan tuosta noin pihalle. Että on vähän erilainen kylki, onko se kylkiputki kanssa, kun se tullaan lokasuojasta läpi, en tiedä, mutta semmonen mulla nyt oli tässä perversiona, visiona, ja jos mä nyt en saa sitä jotenkin tehtyä, niin sitten tosta noin vaan pohjaalta sivulle sitten, mutta eli konepelistä. Eli varmaan sitten konepelistä läpi, kun aika loppuu kesken. Mä haluan tota peltiä pistää paskaksi. Ei se nyt mikään paras oo, mutta ei noita, kai noita 95 peltejäkin uusia saa, mutta maksaa saatana, maksaa saatana.
Mutta pitäisikään ruveta töihin, eikä vaan lässyttää tässä näin. Niin niin ja nythän tähän vaihtuu, niin viisivaihteinen laatikko tässä näin. Tuo on niin kuin tuon 202 viisivaihteinen loota on tuo. Ja siellä on sitten S-mersusta peräsi oleva kytkin on siinä. Onkohan se on M103:sta 2.6:sta vakio manuaalin kytkin, oliko mitaltaan 228 milliä. Suopahan nähdään milloin se alkaa luistamaan, kyllä tarvitsisi uuden levyn siihen niin, mutta jos mä sen nyt tämän viikonlopun menisi vielä noilla romuilla, niin mulla on ollut visiona, että mä tuohon tämän koneen perään laittaisin kuusivaihteisen CDIin lootan ja sitten sintterikytkimen siihen niin ja vauhtipyörä, mutta ne nyt ei täksi viikonlopuksi, ne ei tule kyllä onnistumaan, että tää laittoi muutamalle kytkin vaihelaatikko jumalalle viestiä. Tietysti voisi se olla BMW ZF-kin siihen niin, mutta rikotaan nyt noita Mersun laatikoita, kun niitä on niin vitusti, niin voi vaikka viikonloppuun aina vaihtaa yhden laatikon siihen. Niin kun on vaan kytkimen saisi pitämään, niin se on ihan ok, mutta saapahan nähdä, miten tuo holsittikin pello oli nämä vitun kompressorisiipi oli ottanut kippetä. Joskus on aika hirveän näköinen, jos ihan tarkkoja ollaan. Niin saanko se öljyliin? Suohan se varmaan pois sitten vähän tiiltä. On vähän sen ottanut kiinni tonne noin. Tässä ei välystä ole suuremmin. No on siinä vähän, mutta ei nyt suuremmin. Kyllä se ei vuoda öljyä ihan saatanasti, niin se ei ole niin paha. Mutta mä muistelin, että mitenkä tämä nyt on voinut ottaa kiinni. Ei täällä käyttötunteja helvetisti ole, mutta sitten minä muistin, että silloin vuosi kaksi sitten, kun C-sarjalaisessa tämä oli kiinni, niin kun tämä tullaan tämmöisellä bändillä kiinni tähän, näin se kompressoripesä. Tämä ei ollut kunnolla tämä sokka paikallaan. Ja sille annettiin lenkkaria ja se oli se kompressoripesä, oli muutaman millin vinossa siinä, niin se pääsi ottaa noihin siipiin kiinni. Että en tiedä, olisiko mulla tuolla varastossa niin joku holsitti, olisiko siinä paremmassa kunnossa oleva kompressorisiipi sitten, että jaksaisi sen vaihtoa, mutta ei tajua kiinnostaa nyt niin paljon, että sen kun granatoin koko paskan saatana, niin voi ostaa uuden ahtimen kohta sitten. Että nyt kun sanon, niin lähtöä 2 kilon painella saatana menemään ahtolinjoja pitkin suoraan moottoriin kaikki kompressorisiivet, niin nice. Kyllä se esikammi on syönyt siitä niin nam. En tiedä. Varmaan nyt töihin pitäisi palotella tuo universumin paras moottori tuossa noin nyt ja ottaa nesteet siitä ekana varmaan. Ja oi voi. Kyllä, onks mitään tyhmempää muuta kuin purkaa vittu toimivin auto, mitä ikinä on? Eikä et siinä, palotellaan.
hommeli on nyt semmonen, että pitäis laittaa tuo moottori takaisin tuonne aika lailla nyt tässä lännen tosistaan. Joo, nyt on torstai ja huomenna on perjantai. Huomen aamuna 8 aikaa oli meillä nyt tarkoitus lähteä. Kone on vielä tuossa noin, mutta tänä iltanahan minä sen siihen paikalleen pistän sitten tosissaan ja eikä tässä. Ai vittu. Vittu, voi vittu. Oh. Meni yksi päivä ihan hukkaan taas tässä näin. Mutta no, niin näppärä jätkä, että yhteen päivään se nyt laittaa takaisin tuon koneen. Niin minä putsasin vähän sen moottoria. No putsasin moottoriakin, mutta moottoritilaa tarkoitin nyt tässä näin, että on kohtuu puhas, mutta olisin sitä voinut vieläkin jyssätä enemmän, jos olisi kiinnostanut, mutta eipä nyt jaksanut kyllä ihan hirveästi sitä. Olisi hyvä, kun pesi pesurilla pesemään tässä nosturilla, niin saisi ihan viimeisen päälle putsin, mutta vittu kun ei helvetti, kun on lattiat on valettu niin kännissä tähän paikkaan, että ei vesi juoksoo pois kaivolta vaan, niin ei jaksa kyllä läträtä tällä sisällä ollenkaan veden kanssa. Läträtään kaljan kanssa sitten vaan. Kyllä, se aika puhtaaksi tuli tuo moottoritila tuossa, no että mennään tosissaan niin kahtelemaan vielä vähän lähempätään. Satana kun on puhdas. Pääsee nokkeamaan ja öljyämmän moottoritilaan. Eipä kai tässä, mulla nyt on tämänä päivä kautta ilta on tässä aikoo tehdä tämä satana projekti loppuun. Eiköhän siitä ihan jotain tulee, minä laittelen taas, niin menemään timelapsen tässä näin. Ai ettien, että taas. Voisiko tämä nyt olla vaikka yhteistyöhaluinen? Jee jee, rock rock. Lähetään töihin. My favorite trust bucket, Beamer, Audi, Mercedes. In the 90s they were best. Expensive cars can suck it. My favorite trust bucket, Beamer, Audi, Mercedes. In the 90s they were best. You know what's the difference between an old car and a classic? 6.5 hours later. Onko parempi kuin 200D? Jonkun verran. Pysyy vaan kasassa nyt. Toivotaan. Piipaa. Siinäpä oli oikeastaan muutamia testiajoja tällä tekniikalla nyt ja huomattavia puutteita on havaittuna. Esimerkiksi se, että tehoa saatiin kyllä pihalle, mutta kun kytki ei pidä sitten yhtään. Ja tuolla pienellä testiajolla, mitä käytiin nyt Kalajoilla rummuttelemassa semmoinen 1000 kilometriä viikonlopun aikana, niin mitä kuumemmaksi kone menee, sitä matalemmalle menee myös öljyn painet, niin alkaa olemaan tämä kone jo aika lailla valmis, vaikka aika nätillä ajollahan se on ollut tosissaan. Niin. Mutta ei ollut itse tämän moottorin asentamisesta, ei ollut paljon videomateriaalia, koska siinä nyt tuli vähän kiirus, sen 6 tuntiin löi läijään silloin ennen viikonlopun reissua ja viikonlopun reissussa sitten oli oikeastaan probleemana tuli ahtolinjojen asettelu, meni vähän liian matalalle, ne ryykkäili maata ja loppumatkasta niin eihän meillä ollut ennen edes ahtopainetta ollenkaan järjestelmässä, ehkä ihan hyvä niin, se pysyy läjässäkin sitten, mutta pitää vielä tehdä pieniä modificationeita ja varmaan tuo konekin räjähtää kohta puoleen, mutta sittenpä hän räjähtää, mutta ennen sitä niin
mä oon tähän näin hommannut lisää nippeleitä. Elikkä nippeleitä meiltä löytyy täältä näin. Nämä tilasin MS-koneistuspalvelulta. Jemijärven suunnalta tuli vähän nippeliä. Ja ihan ostin nämä, ei ole kaupallisessa yhteistyössä, mutta täällä oli parhaimmat hinnat. Jotenka tässä näin meillä on Mercedekseen sopiva vauhtipyörä, jako on tässä näin. Ja tää on puolet keposempi on kuin tuo omansa. Nämä myyvät ilma starttikehää. Siihen piti minun moukaroja toisesta vauhtiksesta starttikehää. Ja sitten tässä näin on SRE 765 asetelma. Näitä on käytetty samaa asetelmaa M5 Pemaarissa. Ja sen takia tämä pitää olla tämä vauhtipyörä tämmönen niin sanottu kustomi, että saa tuon mahtumaan siihen niin. Ja sitten siihen tulloo vielä tämä nelilapainen sintteri tulloo siihen niin. Ja tälle paketille sintterilevyn kanssa on luvattu, että tämä pitäisi kestää 900 newtonia, eli ihan todella paljon liikaa verrattuna nähdään meidän projektiin. Tosta jossain hyvä, jos 300 saa pihalle, niin se on aika hyvin jo sit sekin, mutta on liikaa vakiokytkimelle. Tai no ei sekään ole vakio, mutta kuitenkin se on vakiompi kuin tämä. Kytkinpakan asennus tulee olemaan sitten seuraavassa osassa. Tarkoitus on laittaa tuohon Mersu omaan viisivaihteiseen vaihelaatikkoon se. Tuo vaihelaatikko on peräisin 202. Kosesta kai C-sarjalaisesta, mutta mulla on yhdessä vaiheessa ollut tässä nyt ideana se, että mä laitan siihen 203 220 CDI:n kuusivaihteisen manuaalilaatikon sitten kun tuo särkyy. Mutta jos en mä saa pakkaa menemään tuohon vanhempaan laatikkoon, niin sitten mä laitan sen CDI-laatikon, mutta se selviää sitten seuraavassa osassa tosissaan. Ja kai tästä jotain tulloo. En tiedä mikä paikka räjähtää seuraavaksi, on varmaan tuo moottori, kun se on niin loppu. Se on niin loppu. Mutta kiitos kun katsoit ja painat tykkäykset ja nähdään seuraava episodi kanssa. Ammo mekaanikki.